Niin. Joku oli taas jättänyt pöntön kanne auki ja sammuttanut palot. Taas? Niin. Sitten tosi innoittavaa käydä pimeässä vessassa. Se hemmetin energiasäästölamppukin syttyy niin hitaasti, että joutuu sitten käsikopella laittiin paperit. Entä se pöntön kansi sitten? Seinässä on lappu, sulje kansi käytön jälkeen mikrobien leviämisen estämiseksi. Ihan selvää suomen kieltä. Ihan selvää. Pitäisikö siihen vessakäyntiin laittaa pari ohjetta lisää? Ai niin kuin mitä? No esimerkiksi, että roiskeet pitää pyyhkiä sekä renkaasta että peilistä. Ja jos käy kakkosella, niin pitää sen jälkeen polttaa yksi tulitikku. Joo. Ja miten me saatais jengi sisäistään se? Pitäisikö järjestää vaikka joku koulutus? Joo, jokaiselle pakollinen vessapassi. Markus, ihana idea. Paras sulta tänä vuonna. Mä luulen, että me pidetään tää koulutus ihan meidän firman sisäisenä ja sit jos ei lähde vörkkiin, niin sit tilataan joku konsulttifirma. No ei nämä... Ja susta tulee meidän vessapassi vastaava. Kiitti.